Joo, aletaanpa kokeilemaan tätä hommaa. Siinä tosiaan kuorin perunoita. Perunoita jo tuota murekkia otin just tuolta uunista. Joo, eli tämmösiä keskikokoisia perunoita ja sitten näihin pitäisi saada tehtyä viiltoja sille, että ei mene läpi asti. Läpi asti tämä viilto aina. Noin näkyy tuolla nuo viillot. Sittenkin voin vähän syvempäänkin tehdä, mutta tehdäänpä tuosta toinen vielä. En ole tosiaan koskaan tämmöistä kokeillut ja näistähän pitäisi tulla Hasselbackan perunoita. Eli uuniin sitten laitetaan nämä ja uuniin ja sillä lailla. Noin. Siinä on noita viiltoja. Viiltoja tolla lailla. Joo, minäpä teen nämä valmiiksi, niin jatketaan sitten. Siinähän ne nyt on kaikki perunat viilutettuna ja yksi peruna meni melkein poikki ja yksi meni sitten poikki, että muuten niin kuin tuo viiltojen teko onnistui ihan hyvin. Mutta nyt ne tosiaan, niin ohjeessa oli tuolla kun netistä katto, niin oli, että pitäisi sulatettua rasvaa nyt käyttää ja näin, mutta minä ajattelin, että laitan ihan tuota rypsiöljyä ja jos laittaisi oivariin ja pikku nokareet noihin päälle, kun laittaa tuohon uunipellille, niin ja suolaa tietenkin pitää laittaa sitten kans, niin mutta minäpä rasvailen nuo ja näin, niin jatketaanpa kohta ennen kuin laitan tää uuniin nämä. Noin, ne on nyt siinä pellille laiteltu, öljytty ja näin, niin totta. Sitten vaan laitellaan suolaa siihen. Suolaa näihin. Saa varmaan laittaa kohtuu reilusti, mutta noin. Ja nyt niihin tosiaan voisi laittaa pienet nokaret tuota oivariinia, niin oivariinia ja sitten uuniin. Joo, nythän niissä on tosiaan oivari, niin nokarit jokaisen päällä. En nyt tiedä, olisiko tuota tarvinnut enää tuota laittaa, kun öljyisin nuo, mutta laitonpa nyt kuitenkin. Kokeillaan, miten nämä onnistuu. Ja nyt vaan sitten pannaan tämä pelti uuniin ja oliko se ohjeensa, että tunnin verran suunnilleen pitäisi antaa olla tuolla uunissa. Joo, mutta katsotaanpa. Täällä on tämä lihaa mureekin. Tai siinä, odellaanhan nuo perunat ja annetaan tämä olla täällä lautasella folio alla. Jatketaanpa sitten tässä, kun tulee seuraava vaihe. Tehdäänpä tuohon ruoan kylkeen tuommoinen pikku lisuke. Mulla on tuossa kuori ja leikkasin tuota noita yksipitisiä valkosipuleita. Sipuleita tuota, oliko hänä neljä kappaletta niitä. Ja tosiaan tuohon oivariin ja vaan pannulle ja nämä sitten tähän näin. Näitä vähän tässä paistetaan tai kuulotetaan sille, että ne saa mukavasti väriä ja ne pehmenee siinä, niin tulee ihan siitä, kuulkaa, hyvää lisuke tuohon ruoan kanssa. Ei ole pitkään aikaa tullut tätä tehtyäkään, valkosipulia tätä näin. Ja tosiaan nuo yksikytiset valkosipulit on tosi hyviä, kun ne on helppo kuoria ja tarvitko sitten pilikkoa, vaan että ne normivalkosipulit on semmoista räpeiltämistä se niiden kuoriminen, jokainen kynsi yksitellen. Tämä on helppo ja hyvä. Kyllä tulee hyvät tuoksut tästä.
hyvät tuoksut tästä kohta, kunhan nämä vähän aikaa tässä on. Ja tähän en ole ruukannut mitään laittaa mausteita näihin, että pelkkä vaan nuo vaan tuos. Joo, jonkun aikaa pitänyt te perunat ja olla vielä tuolla uunissa ja näin, niin päästään niissäkin sitten seuraavaan vaiheeseen. Tämmönen lisuke. Valkosipuli on kyllä hyvä. Tällä lailla varsinkin kun tekee, niin ai. Joo, alkaa tulla pikkuhiljaa tuoksut irtoamaan. Tääpä niitte olla siinä. Jatketaanpa sitten taas. Noin, nyt on nuo perunat tuossa, ne on ollut varmaan jonkun, mitähän ne nyt on ollut, reilu 40 minuuttia, 3 varttia varmaan ainakin. Niin nyt sitten laitetaan, oli tuohon käjille tuota korppujauhoa, niin nyt pannaan, mä laitan näihin, mitkä on tässä nämä etureunalla nämä, niin näihin laitan pikkusen tuota silloin tuota valkosipulin rouhettakin, niin niissä on vähän sitäkin sitten. Tätä nyt sitten laitellaan. Ja minkä verran tätä oikein näihin pitäisi laittaa, mutta laitellaan nyt. Onhan tähän tietenkin joku muukin tapa ollut laittaa tätäkö tälleen näin, mutta otetaanpa vähän lisää tuosta. Joo, tätä nyt tähän näin ja sitten vielä laitetaan joksikin aikaa nämä uuniin. Minäpä laittelen näihin ja palaamme sitten taas asiaan. Siinähän ne nyt on perunat varmaan jo valaamina, tai saa minun puolesta nyt olla. Ja näin. Minäpä kasaan annoksen tuossa ja näin. Niin palataanpa sitten tuossa asiaan maistelun merkeissä. Siinähän se nyt olisi annos sitten. Ihan hyvä tuli tuosta murekkeestakin. Tuommoisia pikkupalasia leikkeli. Siitä ei tullut ihan se kakkupuolka täyteen. Semmoinen pyöriä, missä tiikerikakkuja tehdään. Siinä on tosiaan noita valkosipulin kynsiä tuossa ja saivat pikkusen ehkä väriä vähän liikaa nuo, että ei nyt ollut tarkoitus noin, mutta tosiaan siinä on nuo perunat ja tuossa on tuota sitä Kremponsourin savuparotuorejuustoa, tuossa on Atrian valkoisipuli grillisalaattia, kurkkua sitten siinä muutama siivu. Joo, ihan hyvännäköinen annos on tuo on, en tiedä olisiko tuohon. Olisiko tämmöiseen tarvinnut jotain kastiketta tai jotain semmoista olla, mutta eikä siinä kun maistella. Otetaanhan ensin tuosta tuota perunaa. Niin perunat oli vähän niin kauan uuni saa olla, että maistellaanpa siitä. Joo. On muuten saanut tuolta pohjalta pikkusen väriä, kun tuli sitä rasvaa siellä, mutta ei tuo nyt haittaa mitä. On kyllä hyvän makuusta. Suolaa näihin, jos on enemmän kyllä vielä laittaa. Että no, nyt ensimmäisellä kerralla voi olla täydellistä. Sitten otetaanpa tuosta tuota, no, otetaanpa tuota tuohon. Savupro tuorejuustoa tuohon. Joo, on muuten hyvää. Maistellaanpa tätä murekettakin. On. Kyllä sanon nyt, että on. Nyt muuten on. Enpä muuten muista, milloin olisin viimeksi näin hyvää ruokaa tehnyt. No perunat on kyllä tosi hyviä. Mitäs tähän laitetaan? Laitetaan tätä.
Tulipa vähän reilusti. Laitetaanpa tuota tuo. Kyllä. Ja näin. Nämä ne on hyviä. Mukava kun näitä tekee, niin asuntokin haisee pari päivää valakosipuulin. Sehän ei haittaa mitään. Noita voisi kyllä syödä vaikka kuinka paljon. Näitä kynsiä. Maistetaanpa tuota. Laitetaan tätä tuohon murekkeen päälle. Murekkeen päälle tuota. Vaikka tässä aikaa menikin, niin kyllä täytyy nyt sanoa, että lopputulos kyllä on palkitseva. Mä oon aivan niinku, en ois uskonut, että mä näin hyvää. Tämä näin on hyvä. Tämä on niin hyvä, että niin hyvä ruoka nyt, että nyt ei riitä asteikot. Tai sanotaanko niinku Kale näissä tilanteissa yleensä sanoo, että ääretön kautta 5. Ja Kaleille terveisiä sinne Savon mualle. Joo. No, petahan vielä tuosta. Saattaahan se olla, että tämän jälkeen, kun on tämän syönyt, niin kutsuu ruokalepo. Joo. En olisi uskonut, että nämä näin onnistuu. Tai no, mikäpä ne saa onnistuessa, kun eihän nämä nyt vaikeita ole tehdä. Ensi kerralla laittaa vaan suolaa enemmän. Suolaa laittaa vaan enemmän. Niin on vielä parempi. Kyllä. On. On se. Ja sen verran työläs ruoka oli tehdä, että tällä kertaa on olutta ruokajuoma. Tai no työläs, mutta odotutti niin kauan itseänsä tämä ruoka. Kyllä. Ääretön kautta 5 ja kokeilkaapa teki näitä perunoita tehdä. On hyviä. On. Tai ei ihmeempiä. Minä jatkan tätä kulinaarista nautintoani tässä ja näin. Palataanpa taas asiaan jonkinlaisen videon merkeissä. Joo. Nämä murekemaiset ja Hasselbackan perunamaiset kuvat ja tunnelmat. Se on moro.